Ottaa sen verran takaisin, että se on puolella, että tuo lämpöä vastaan. Sanotaan kuulua hyvää. Kello 5.7. Onko sun lempiväristä punan? No niin, tässä. Nyt nukaa. Vihdoin. Kohtapojan tulee ensimmäisen tauti. No nyt tulee jotain. Sieltä tulee lööppi. Se oli lööppi. Seuraavana tulee Ogier ja sit tulee Latva. Harry Astrid. Harry Astrid. Nyt tulee Ogier. Nyt tulee. Tulee hyvin kyllä.
tässä. Aivan. Ja Suzukin taas. Nyt tulee Dennis Kuipers ja Chris Meeke minilu. Ah, siellä vielä toi kassi alla. Joo, ja kontia toistoon. Tuosta. Näin tulee numerolla. Anteeksi, 17. Ja Oliveira, Mini Cooper, VAC. Ja näin brasilialaiskuljettaja Daniel Oliveira ja Mini Cooper, VAC. Epäilee sitä, jos saa 43 miljoonaa pelkkiä veronpalautuksia, niin kyllä se jotain on tiennyt. Eli tuossa oli pieni tauko välissä, saapuu nyt sitten tähän Mikko Markkulan kanssa ja Juhaninen kuuluu näihin ja laajakkaisiin tulevaisuuden kuljettajille, jolla suunnitellaan varmasti uraa esimerkiksi tuosta.